Biosan, luonnollista hyvinvointia sinulle. Käsityönä valmistetut Biosan korvakynttilät Saksasta. Yli 40 vuoden kokemus korvakynttilöiden valmistuksesta. Laadukkaat tuotteet, jotta voit rauhoittua ja nauttia hoitohetkestä. Biosan korvakynttilöissä on patentoidut turvasuodattimet. Hoito kestää noin 20 minuuttia. Anna toisen tehdä hoito sinulle. Valitse rauhallinen ympäristö ja pysähdy hetkeksi. Pidä ikkunat ja ovet suljettuina, jotta liekki palaa tasaisesti. Biosan, hetki kehon ja mielen tasapainolle ja rentoutumiselle.